Supu kanssa tässä näin, niin Supu kanssa vartutaan tässä, niin lähdetään käymään Imaralla hakemassa sitä rengasta, tai siis mie lähden käymään, Supuhan jääpi, niin ei Supu, kun me koitiin, että Supu on sylissä, niin olisi tehty semmoinen haastatteluvideo, niin ei Supu sano, ei suostu nyt sellaiseen. Supu, se on niin, hän niin kuin nukkuu minun vieressä, mutta sylissä se ei niin pitkään, ei sylissä kun me rupeaa jotain kameraa laittamaan kohdalle, niin ei silloin heti pitää. Nyt on Supu aloittaa lintujen tarkkailulla nyt on lintujen tarkkailua kysymyksessä. No, kuitenkin niin hei sellata. Aurinko paistaa, niin ei niinku mitään oikein näe. Nyt pitää muistaa, että minulla siinä koristeli joulukuusenkin eilen. Kuusi on siinä. Minä olen aina tottunut tämän aattona tekemään. Samoin kuin kinkun paistaa aattona. Nyt me otin kuusen jo ajoissa, kun tässä on niin paljon monenlaista hommaa ja sitä traktori hei rengasta. Nyt minä tuossa noin Supu lintujen tarkkailua ja lähdin sitä, oi kun tuo aurinko paistaa. On tää niinku, ensin kun ei kirrova, mutta kun on olevina niinku lyhyt päivä ja vähän pitää varoa auringon paistetta. Hei siis ei se tuo kamera. Hei, lähden hakemaan tää rengasta, se on jo valmis, siellä on laitettu rengas ja saa sen pois siitä tuolta metästä minun veli lähtöä näiltä aikoo Pieksämäältä tänne tulemaan ja siitähän minä tälleen jo alustavat en tiedä, näitä kun minä näin etukäteen suunnittelee niin kuin nytkään tätä, niin nyt toivotaan kuitenkin oikein hyvää joulua kaikille kavereille. Totta kai ihan miellyttävää, mukavaa joulua ja iloista ja menestyksellistä uutta vuotta. Miten se sanotaan näin päin. Niin kuin, joo, ja uusi vuosi onkin sitten tosi mielenkiintoinen taas siellä sitten. Minä olen siitä nyt enää siitä samasta mikä on, mutta se on tosissaan niin mielenkiintoinen vuosi siitä tullut 2026. Joo, niin nyt lähdetään rengasta, saa sen pois. Huomiseksi lupas 9 astetta, se lupas pakkasta, niin ei ollut mitään aggregaattia. Huomenna, jos se nyt lähtöä käyntiin, sitten ja aggregaatti, jos se huomenna laitetaan, tänään jää pimmeeseen se kuitenkin se poistulo, niin kahtoo nyt miten tehdään. Eli se tehdään silleen, kun se tehdään. Voisi sen tänä iltankin hakea, ei se nyt ole mahdottomuus valot laittaa siihen ja saisi sen pois sieltä. Ainakin käyntiin sen traktori. Joo, tämmöistä touhuu, hei, joulu on kohta niinku muutaman päivän päästä, se on niinku käsillä. Vaikka tuo kuusi ja tuo on koristeltu, ei se vielä ole joulu, mutta se on tuossa nyt 3 päivän päästä se on jouluja. Kinkkuoti sulamaan, jäi se kinkkuoti tämän aattona paistetaan kinkku ja näitä nyt noita ruokoituksia täytekaku tiesen siinä sitten taas tiesen että sen mietin aina ja siinä on se rempti löytyy viimevuotisesta siitä niistä kanavista ja hei, mie tuo Supu voittani, hei, semmoiset, että oikein hyvä teille nyt oikein hyvä teille alkavaa nyt tätä joulun kunnon odotusta ja siitä tuo lähtee hei eteenpäin ja pidetään lippu korkealla taas ja tuo kun paistaa, minunkin tuo matalaksi paistava aurinko, kun minun aina kun se paistaa silmiin, niin traktorityössä tuolla, niin se ei ole se niinku unelmajuttu, mutta aurinkokin pitää olla välillä ja ei sitä liikaa ollut, mutta kyllä niinku kaikki kuiva saisi olla ja pakkanen, lumi riittäisi, tämä lumimäärä riittäisi nyt. Mutta pakkasta kun olisi, niin se kuivaa nuo maat, me siivosi tuossa äsken, ei tule kura tänne sisälle. Ja hei, nyt Pekka pitää alkaa lähtemään tuonne Imaralle päin. Hyvä, oikein hienoa teille tätä näin. Ja palataan sitten taas seuraavaan asiaan. Joo, hei.